Minä päädyin sillä tavalla, että mä tapasin maanviljelijän ja sitä kautta meni, mutta toisaalta minä itse olin kyllä jo kouluttautumassa alalle ja mulla maatalous oli kumminkin sellainen ollut koko ajan ala, jollekka minä haluan, jonka kanssa minä haluan töitä tehdä jollakin tavalla, joko yrittäjänä tai muuten, mutta sitten tällä tyypillinen suomalainen tapa päätyä yrittäjäksi mennä naimisiin maanviljelijän kanssa. Maatilayrittäjyydessä on tietysti iso riski, että me ollaan niin kuin sääoloista riippuvaisia. Et se on sellainen tekijä, josta me ei voida tietää. Ja toisaalta sitten kotieläyrittäjänä, kun toimii eläinten kanssa, niin tietysti eläimiin liittyvät asiat on myös sellainen riski, eläintaudit ja se, että mitenkään, se on kumminkin aika iso paletti, mitä pitää saada niin kuin toimimaan ja isoja massoja liikutellaan, niin ne on ehkä ne kaikki isommat. Totta kai sitten kaikki lainsäädännölliset muutokset, markkinamuutokset, joihin taas sitten, jotka ei ole niin kuin itsestä riippuvia, mutta ne on ehkä sellaisia asioita, jotka liittyy sitten monen muuhunkin yrittäjyyteen. Mutta erityisesti tämä olosuhteet on semmoinen meille tyypillinen vielä ekstra riskitekijä. No, maatilan johtamisesta ei ole puhuttu, siitä ei niin ole puhuttu sillä tavalla niin kuin kovinkaan paljon tähän asti. Ja ainakaan niin kuin johtamisena se on varmaan siellä ollut niin kuin siinä toiminnassa jollakin tasolla niin kuin mukana, mutta kyllä se niin kuin äärimmäisen tärkeää on, kun tilakoko kasvaa, niin se, että se jo tehdään työtä suunnitelmallisesti. Sulla on visio, mitä sinä haluat, mitkä on ne tavoitteet, strategia ja sen perusteella niin kuin mietitty ne toimenpiteet, että mitä niin kuin tiedetään, mitä tehdään ja mitä tavoitellaan. Ja sitten tietysti nämä kaikki laskelmat ja valkotaulupalaverit, hallituspalaverit ja tällaista ja asiantuntijoiden käyttö, niin ne on niin kuin todella tärkeä osa sitä. Niin kuin yrittäjällä itsellään täytyy olla näkemys siitä, mitä halutaan. Meillä on maatalousyhtymä ja meillä on 3 omistajata. Ja tietysti se, että me niinku pystytään kaikkien näkemykset saamaan mukaan. Jokainen ajattelee vähän eri tavalla ja myös se, että niinku tulee kaikkien näkemykset riittävästi huomioitua ja löydetään niistä sitten sellainen yhteinen tavoite, mihinkä ollaan menossa. Ja tietysti se, että kun tilakoko kasvaa, niin tulee enempi henkilöstöä ja se henkilöstöjohtaminen ja taas sitten niin kuin maatalousyhtymässäkin, että niin kuin löydetään ne. Meillä on minun lisäksi mukana 2 nuorta isäntää ja tavallaan, että meille tapa ajatella voi olla vähän erilainen, mutta se, että niin kuin löydetään se sellainen yhteinen näkemys ja käydään niitä asioita riittävän monta kertaa läpi, jotta niin kun löydetään se toimintatapa sitten, että mitenkä halutaan ja kaikki ovat sitten sitoutuneita siihen. Missä tahansa yrityksellä, niin se, että mitenkä sitä johdetaan, niin sillä on äärimmäisen iso merkitys. Sä pystyt pyörittämään sitä maatalousyritystä tietyllä tasolla, mutta jos sä haluat sitä oikeasti, niin kun se on suunnitelmallista toimintaa, sit tulee niin kun tulosta, sä pystyt täyttämään ne kaikki velvoitteet ja vastuut ja toisaalta taas sitten miettimään ne investoinnit, mitä investointeja tarvitaan, niin sille johtamisella ja kyvykkyydellä ja se, että se tiedostetaan, niin sillä on todella suuri merkitys. Ja sitten vielä haluaisin tähän lisätä sen, että käytetään niitä erilaisia työkaluja. Käytetään valkotaulupalavereja, keskustellaan henkilöstön kanssa, tehdään henkilöstöanalyysejä tai henkilöanalyysejä, minkä tyyppisiä henkilöitä meillä on töissä ja miten ne mätsää keskenään ja niin kuin me
käytetään tämmöistä niin sanottua hallituspalaveria, jossa me sitten omistajat keskustellaan ja mietitään aina sitten isompia investointeja ja katsotaan, missä ollaan menossa. Eli sillä on merkitystä ja sen merkitys tulee koko ajan vaan kasvamaan, kun tilakoot kasvaa.